Moi! Olisiko sulla hetki aikaa puhua sun seksuaalisuudesta? Oletko sä ajatellut, et sulla on ehkä vaikein suhde vanhempiis? Tai ehkä et oo vielä tavannut oikeanlaista elämäsi kumppanii? Onhan se nyt outoa, kun tytöt haluu poikii. Suvaitsen kyllä kaikkeen, mut tää on vähän vaikee. Sitähän nyt tuntee, joka tuutista, mihin tää maailma on oikein menossa. Televisiossakin tempparit yllää, lapset on kauheessa vaarassa. Se on ihan ok, jos sä oot hetero, mut tarvii sitä hieroa meidän kunnon ihmisten naamaa. Se on ihan ok, et erilainen on, mut tarvii sitä pahtoa ja tehdä noin hirveetä numeroa. Ei sä oot hetero. Sä paranet vielä. Ehkä toi on jonkinlainen vaihe vaan. Terapia, vois kuka ties auttaa sua eheäksi tulemaan. Onhan se nyt ällö, kun poika haluu tyttöä. Suvaitsen kyllä kaikkeen, mut tää on vähän vaikee. Sitähän nyt tuntee, joka tuutista, mihin tää maailma on oikein menossa. Televisiossakin tempparit yllää, lapset on kauheessa vaarassa. Se on ihan ok, jos sä oot hetero. Televisiossakin tempparit yllää, lapset on kauheessa vaarassa. Se on ihan ok.